mennessä vastaan joka talo pako. Ja kukka vasta perkele. Pääsin kyllä hakkeen tätä nappua eestä, pitäis päätä kotiin. Sen verran on osannut tueskua, että jos minä tässä itse lähden, en tiedä oikeastaan mihin suuntaan sitä lähtee, niin tulisitko sinä kyyvi heittämään minun kotiin? Kyllä minä maksan perkele sulle kyllä. Ei mulla muuta. Mene säkin kotiin. Terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä?
Vitun mulkku. Katos päivä. No mitäpä laitetaan? No, on kyllä hirveeks mennyt tää nuorisomusiikkikin, mitä ne tuolta radiosta soittaa. Ihan semmoista hirvetä jympytystä ja kitaran renkutusta ja tämmöstä, niin eihän tuommoista nyt kehtoa kuunnella, mutta ei oikein semmoista minun ussikia taho soja siellä ollenkaan. Onneksi et ei se Marjatta kuuluu, että se on hyvä kappale se, mutta semmoista saisi kyllä enemmänkin tulla. Niin ei muuta kuin kiitos ja hellu rei. Semmoista tuli mieleen, että kun tuossa menee se sun serkku sillä vihreällä aatolla, niin elähän ikinä mene sitten kyytiin. Aana kännissä. Se on meidän suvusta nuo geenissä perinnönne ja maistuu viino. Elähän sen kyytimen sitä ei hyvää seuraa.
No siinä on sulle vähän rahaa, ota kun sinä kuitenkin sitä tarvit. Meidän likakaivo on ihan täynnä taas. Tules tyhjentämään se.
Moi meidän likakaivo olisi ihan täynnä aset. Tulsiks putsailemaan sen? Me vittuu.
Terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Ei jumalauta, nyt on sellainen juttu, että joku pistää mun silmään pahasti. Ei niinku pysty kattoon oikein. Ai saatana, joo mä taidan tietää mikä tää on. Tää on tää sun autos. Auttaskoa siihen, jos mä otan niinku hitsaajan lasit päähän, että mä niinku varmaankaan näe yhtään mitään. Perkele!
Oot sä melkoinen seppä, jos sä tästä jotain naimista saa. Tuo Jumala on poikasi eikä mun ihan. Niin se voi näin, ei se voi näin mennä. Ei mikään katsastus päätty näin onnellisesti. Terve! Mikä oli pojalla mielessä? Kyllä sä niinku oikeesti kehtaat tuua tollasen japsiromu tähän mun pihaan. Kun katot mitä niinku oikeeta rautaa mulla on tässä. Mut toisaalta mulla on business mitä mä pyöritän, jos sä maksat mulle siitä, niin kyllähän mä tosta teen vaikka kultakimpaleen. Ota toi mun ferkku tosta, et pääset kotiin, mut tota... Älä sit satana oo sen kaasupolkimen kanssa kauhean tiukkana, kun kyllä se ottaa sitä bensiiniä jo aika kovasti toi koneen.